Ota kaikki lähtee nettiin. Joo, Meillä on tonkaa, mutta siinä on nuorempi kuin se. Okei, kuivaa. Tää silleen, niinku tässä. Ei mäkin oisu kakkaa. Ja, oisko tässä vaikka, onks joku teistä vaan nyt tappele mun kanssa? Ota hiljaa. Mä otan tonne täjätä. Ota silleen, että kun meillä on yksi vastaan yhteen. Se on ylivoimu muutenkin. Hei, me koetaan yksi vastaan yhteen. Niin soitakaan kukaan muu ei suhtaa. Joo. Anna Sovitaan näin. Okei. No kyllä se pitää katsoa. Mä vaan kuvan tää. Hei mä oon kuvaa, mä en tappele. Sovitaan näin, sit kun näkyy verta, niin sit loppuu. No ei saa potkeutumaan. Ja soitakaa, että munille ei katsoa. Joo, sit vaikka ihan sama mitä käy, ei tulla messiin. Joo. Tulkaa pois sieltä autosta sieltä. Oliko siinä? Onni! Ai vittu, siinäkö se oli? Onni! Larri, olis tää ollut tää? Meneeks YouTubeen? Meneeks YouTubeen? Ai, no onko se sait se siitä? Sain, joo, 2 minuuttia.